Pius Schwitzeriä ja Ludger Beerbaumia. Paineet ovat kovat, kun Luciana Diniz on lähestymässä lähtölinjaa Winning Moodilla, joka on aiemmin ollut Ludger Beerbaumin ratsuna. Hieman kolistelee ori tällä alkuradalla ja varmasti saa ratsastajan sydämeen pomppailemaan hieman vahvemmin. Dinizillä ei ole varaa yhteenkään pudotukseen. Jos hän sattuu saamaan yhden aikavirheen tältä radalta, on silloin vuorossa mahdollisesti uusinta Eningin kanssa. Hän on vain yhden virhepisteen Eningiä edellä. Ja hänen perässään vielä Mario Deslauriers 0 virhepisteellä. Mahdollisuudet ovat olemassa, jos Deslauriers saa 2 pudotusta. Mutta tämä ratsukon on suoritettava ratansa virheettömästi, jotta nuo toiveet pysyvät elossa. Mikä virhe tuolle kolmanneksi viimeiselle pystylle. Ratsastaja tuo tuosta tiukasta kaarteesta hevosen liian lähelle tuota pystyä. Ja sieltä pudotus, joka tulee pudottamaan Dinizin tämän hetken kärkitilaltaan. Muutamia pykäliä alaspäin ja tuo pettymys se näkyy ratsastajassa. Hän tietää itse tehneensä tuon virheen, siinä ei voi hevosta syyttää. Winning Mood on hetkittäin melko vahva. Ehkä tuolla kaarteessa hän teki pienen arviointivirheen tai hevonen ei oikein kuunnellut puolipidätteitä. Hevonenkin alkaa